Ongelmaisille hiihtäjille tarjottiin erikoislupaa Lahden MM-kisoihin. Valmentajat kieltäytyivät. Jari Isometsä yrittää kumota kilpailukieltonsa. Venäjältä oma esitys eurooppalaiseksi ohjustorjuntajärjestelmäksi. Odin tiedesatelliitti laukaistiin taivaalle, suomalaiset mukana hankkeessa. Jari Isometsän doping-skandaali saa yhä uusia käänteitä. Kansainvälisen hiihtoliiton mukaan eri maiden päävalmentajille tarjottiin jo ennen Lahden MM-kisoja mahdollisuutta anoa liian korkeasta hemoglobiinista kärsiville hiihtäjille erikoislupaa osallistua kisoihin. Suomalaiset valmentajat eivät ajatukselle lämmenneet ja hiihtoliiton johto kiistää edes tienneensä mahdollisuudesta. Suomen hiihtomaajoukkueen johdolle tarjottiin jo kauden maailmankapien yhteydessä mahdollisuutta anoa ongelmahiihtäjille erikoislupaa, jolla he olisivat päässeet mukaan kisoihin, vaikka heidän hemoglobiiniarvonsa olisivat olleet liian korkealla. Hiihtomaajoukkueen lääkäri Pirkka Mäkelä vahvisti asian MTV:lle. Tiedettiinkö Suomessa siitä, että tämmöistä erikoislupaa olisi mahdollisuus ollut anoa? No kyllä siitä päävalmentaja oli informoitu joukkueenjohtajan kokouksessa jossakin maailmankapissa tällä kaudella. Ja meille lääkäreille ilmoitettiin, että toistaiseksi se varmaan romuttaa tämän koko hemoglobiinitestausjärjestelmän. Että onhan näistä meidän urheilijoista jo 4 vuoden ajalta fissin mittauksia. Mutta eikä kuitenkin olisi pitänyt, kun meillä on Isometsä lisäksi Palolahti tällainen urheilija, niin pitänyt sitten ryhtyä toimiin, kun sellaista mahdollisuutta on tarjottu. Nyt kun tuota kysyit, niin varmaan olisi pitänyt, mutta tässä oli valmennusjohto tehnyt ratkaisun. Mäkelä vahvistaa myös tiedon, jonka mukaan kisoissa olisi mukana ainakin yksi hiihtäjä erikoisluvalla. Joo, eilettäin tuli ilmi, että norjalaisilla on yksi urheilija, joka olisi erikoisluvalla korkeammilla hemoglobiineilla. Ja samasta aiheesta olin eilettäin myös Fissin pitkässä palaverissa. Johtuen tästä keskustelusta näistä korkean hemoglobiinin rajoilla olevista urheilijoista. Ja nyt on tämmöisiä uusia testejä viritteillä sillä, että näitä ylempiä arvoja olevia saisi hiihtää myös. Hiihtoliiton puheenjohtaja Paavo M. Petäjä sen sijaan kiistää tiedot erikoisluvista. No, että tämmöistä lupaa ei ole kukaan hakenut kenellekään, sitä ei ole myönnetty. Mä ihmettelen, mistä tämmöinen tieto on täällä ollut liikkeellä useammalla taholla huutaa mielestäni, että tämmöinen olisi mahdollista saada. Suomen joukkuejohto ilmoitti tänään, että kaikki suomalaisurheilijat ovat valmiita ylimääräiseen doping-testiin, jos antidoping-toimikunta haluaa heidät testata. Paineita lisätestaukseen ovat antaneet kansainväliset vaatimukset. Muun muassa ruotsalaiset ovat vaatineet kaikkien suomalaisten testaamista. Toivoisimme, että epäselvyyksien hälventämiseksi suoritettaisiin lisätestauksia ja olemme ilmoittaneet sekä VADAlle että antidoping-toimikunnalle olevamme siihen täysin valmiita. Jari Isometsän yritys saada kilpailukieltonsa kumotuksi herättää kummastusta. Antidoping-toimikunnan mielestä kyse oli selvästä doping-tapauksesta, vaikka hemohes-lääkeaine puuttuikin kiellettyjen aineiden listalta. Myöskään urheiluministeri Suvi Lindén ei usko, että Isometsä saa kilpailuoikeutensa takaisin. Jari Isometsän pyrkimyksenä on nyt saada kansainvälinen hiihtoliitto kumoamaan hänelle asetettu 2 vuoden kilpailukielto. Aamulla Huomenta Suomessa haastateltu Isometsän asianajaja vetosi puutteellisuuksiin antidoping-toimikunnan lääkeoppaassa. Mä luin ton kirjan kannesta kanteen 2 kertaa. Ja ei siellä puhuta mistään näistä menetelmistä yhtään mitään. Ja siitä, mitä tästä on tiedotettu, niin saa sen käsityksen niin kuin siellä sanotaan jollain muulla sivulla, että tällainen menetelmä on kielletty. Sanota yhtä mitään siitä. Clear. Myöhemmin Huhtamäki ilmoitti, että maininta löytyykin, mutta asia on liian monimutkaisesti ilmaistu. Hiihtoliitto on periaatteessa Isometsän takana, jos argumentit riittävät, mutta muuten kilpailukiellon kumoamiseen suhtaudutaan epäillen. No minä en ole tietenkään tuomari, mutta sen verran olen näiden asioiden kanssa ollut tekemisissä, että valittain on todettava, että epäilen hänen saavan takaisin. Kyllä, nähdäkseni nämä on Fissin järjestämät kisat ja täällä pelataan Fissin säännöillä ja kansainvälisen olympiakomitean kiellettyjä aineiden listalla. Ja näin ollen kyllä tätä ainetta, jota Jari on käyttänyt, niin sitä ei ole sallittu sääntöjen mukaan. Ja toisaalta myös tämä menettelytapa on väärä, että mielestäni aika heikoilla eväillä Jari Isometsä lähtee viemään tätä eteenpäin. Niin, asianajaja Ari Huhtamäki, tuo prosessi vaikuttaa aika sekavalta.
Aiotteko te nyt jatkaa prosessia kilpailukiellon purkamiseksi vai ette? Ehdottomasti sitä jatketaan ja tämä tulkintaepäselvyyshän johtuu siitä, että FISin säännöt on kirjoitettu toisella lailla. Siellä puhutaan menetelmästä ja myöskin tästä aineesta. ADT-säännöissä siinä katekismuksessa, joka urheilijoille jaetaan, siellä puhutaan tästä samasta lääkkeestä ja se on nimenomaisesti sallittuja joukossa. Eli millä perusteella te nyt loppujen lopuksi muutosta haette? Sillä perusteella, että kun tästä menetelmästä mainitaan tässä antidopingtoimikunnan paperissa, niin se on tässä, jos joku haluaa katsoa. Täällä sanotaan, että manipulointiin liittyvät aineet ja menetelmät, ja sitten täällä lukee yhtenä kohtana, että plasmaan korvikkeet. Ei mulle, ja niin kuin Isometsä kertoo, ei myöskään hänelle aukea se, että mitä tämä tarkoittaa. No se, että se ei aukea, on kuitenkin, se kuulostaa maallikosta aika heikolta perusteelta. Miten te itse sitä tulkitsette? Lähtökohta on se, että se aineisto, joka urheilijoille annetaan nimenomaan tätä tarkoitusta varten, sen tulee olla luotettava, ja jos silloin siinä on epäselvyyksiä verrattuna näihin kansainvälisiin normeihin, niin kyllä tätä täytyy tulkita sen urheilijan eduksi, eikä tämän systeemin eduksi. Sekä aine joka tapauksessa oli kielletty aine ja menetelmäkin oli kielletty. Miksi näitä perusteluja ei tuotu siihen sunnuntaiseen suureen tiedotustilaisuuteen, vaan ne keksittiin ikään kuin jälkeenpäin? Se ei kuulosta kovin vakuuttavalta. Tämä aine ei ollut kielletty siinä vihkossa, mitä Isometsä luki. Ja sen, mitä hän on sunnuntana sanonut siellä, niin mä luulen, että hänellä on ollut mielessään siellä paljon. Ja en tiedä, minkä ehkä hän ei ollut mukana tätä paperia. Onko kokenut mies lukenut väärää vihkoa? Kyllä mä luulen, että hän on lukenut aivan oikeaa vihkoa ja myöskin ne tulkinnusta sillä lailla, kun kuka tahansa sitä tulkitti. Kiitoksia. Keskustelu aiheesta jatkuu joka tapauksessa 10 uutisissa. Tänä iltana siellä studiovieraana on doping-asiantuntija Lauri Tarasti. Jari Isometsän doping-käry ei ole saanut Suomen rajojen ulkopuolella kovin paljon ymmärrystä. Miehen tekoa pidetään tuomittavana. Isometsän vanhalla kotiseudulla Torniossa hiihtäjän suhtaudutaan huomattavasti lempeämmin. Ruotsalaislehdet eivät viime päivinä ole sivuja säästelleet kertoessaan Isometsä-asiasta ja samalla on pyritty heittämään dopingvarjo koko suomalaisen urheilun ylle. Esimerkiksi tämä eilinen Aftonbladet kertoo asiasta peräti 7 eri sivulla ja täältä löytyy muun muassa suomalaisten musta dopinglista. Vieressä on pieni kuva Martti Vainiosta ja Vainion kuvan vieressä iso kuva Virpi Kuitusesta. Mutta jos hypätään rajojen yli Ruotsista Suomen puolelle Tornioon, Jarin vanhoille kotikonnuille, mitä siellä mietitään? Onko teidän mielestä Jari Isometsä joutunut oikeusmurhan uhriksi? No minun mielestä on. Kyllä se jollakin lailla kärsii nyt vääryttä. Kyllähän on varmaan itse tiennyt, että tämmöinen voi olla lopputulos, että onhan siinä kielletyn aineen maku tietenkin. Kyllähän se on oma valinta, jos on sen tiennyt käyttäessään, kun on mennyt sinne, että siitä jää kiinni. Tuntuu vähän oudolta, että se on mennyt semmoisen tekeen, koska tiesin nykyään nämä testit on niin hyvät, että sitä on vähän mietiskeltä. Onkohan noissa hiihtoliiton herroissa mitään vikaa? Herroissa aina vikka. On ollut tarkoin tietoinen siitä tilanteesta, että näin voi käydä. Mä jotenkin säälittää se silleen, että toisella on nähtävästi nyt kuitenkin hemoglobiinit luonnostaan jo niin korkealla ja sit se ei pääsisi kisoihin sen takia. Onko sun mielestä Jari Isometsä joutunut Lahdessa oikeusmurhauhriksi? No ehkä vähän voi sanoa näin, mutta ainahan se on nämä doping-tapaukset, niin niitähän on ollut vuosien mittaan aina Suomessa. Tehty mikä tehty? Tehty mikä tehty on. Mutta pitäisi olla varovaisempi ottamaan mitään, kun se on kerran säännöt on semmoiset. Itse MM-kisoissa juhlivat tänään norjalaiset, mutta huonosti ei mennyt suomalaisiltakaan. Norja voitti yhdistetyn joukkuekilpailun ja Bente Skaari naisten perinteisen kympin. Suomi oli yhdistetyssä kolmas joukkueella, Jari Mantila, Hannu Manninen, Jaakko Tallus ja Samppa Lajunen. Naisten kympillä Virpi Kuitunen oli parhaana suomalaisena tänään 5. Eduskunta on tiukentamassa hallituksen lakiesitystä postin palveluista. Esityksen mukaan joka kunnassa on oltava vähintään yksi postin toimipiste, joka voi olla myös asiamiesposti. Lisäksi alle 2 kilon kirjeitä ja alle 10 kilon paketteja on kerättävä ja jaettava vähintään 5 päivänä viikossa. Kerrostaloissa posti jaetaan myös jatkossa sisälle luukkuihin, jos taloyhtiö niin haluaa.
Sisäministeriö ehdottaa, että Suomi jaettaisiin 21 pelastustoimialueeseen. Silloin pelastuspalveluista ei vastaisi enää yksittäinen kunta, vaan huomattavasti laajempi alue. Ministeriön aluejakoehdotus noudattelee pitkälle maakuntien rajoja. Suurimmalla alueella olisi yli 50 kuntaa. Yhdellä pelastustoimialueella pitäisi olla vähintään 100 vakinaista pelastustoimen virkaa. Keskustan puheenjohtajana toimiva Anneli Jäätteenmäki pitää selvänä, että hän luopuu puheenjohtajuudesta, kun Esko Aho palaa Suomeen. Jäätteenmäki sanoi Helsingin Sanomien haastattelussa, ettei hän ole suunnitellut vallankaappausta, vaikka keskustassa on esitetty jopa ylimääräistä puoluekokousta puheenjohtajan vaihtamiseksi. Venäjä on antanut Natolle esityksensä eurooppalaisesta ohjuspuolustusjärjestelmästä. Esityksen otti vastaan Moskovassa vieraileva Naton pääsihteeri George Robertson. Venäjä tarjoaa esitystään vaihtoehtona Yhdysvaltain kaavailemalle satoja miljardeja markkoja maksavalle puolustusjärjestelmälle. Ja Nato on luvannut tutkia esityksen hyvin tarkoin. It's a very good and useful meeting, and I was very pleased to get the Russian proposals on missile defense here this morning. We will be discussing these matters at a briefing that the Russians will be giving in Brussels at a very early date. Ruotsissa on paljastunut vakoiluskandaali. Iltapäivälehti Expressenin ja Ruotsin radion mukaan elinkeinoelämän palveluksessa ollut mies on vakoillut Venäjän hyväksi. Ruotsin suojelupoliisi on vahvistanut pidätyksen, mutta ei sitä, kenen hyväksi vakoilu tapahtui. Puolustusvoimien mukaan vakoilu ei ole kuitenkaan koskenut puolustusvoimia tai aseteollisuutta. EU:n komission varapuheenjohtajan mielestä unioni ei tule toimeen ilman ydinvoimaa tulevaisuudessa. Suomessa vierailevan Loyola de Palacion mukaan ydinenergian korvaaminen merkitsisi fossiilisen energian lisäkäyttöä ja lisää hiilidioksidipäästöjä. Energiakomissaari de Palacio ei kuitenkaan halua kommentoida Suomen suunnitelmia rakentaa maahan viides voimala. This is a national decision from Finland. But what I want to stress is that nowadays we must discuss on nuclear with facts. It's very clear that if we avoid nuclear, if we pretend to leave out nuclear, it's going to be impossible to fulfill the Kyoto commitments. Maata kiertävälle radalle laukaistiin tänään ruotsalainen tiedesatelliitti Odin. Myös suomalaiset tutkijat ovat mukana hankkeessa. Satelliitissa olevilla laitteilla saadaan tietoa muun muassa tähtien synnystä ja otsonikerroksesta. Odin on ilmassa. Helsingissä ilmatieteen laitoksella seurattiin jännityksellä ruotsalaisen Odin-satelliitin laukaisua Itä-Siperiasta. Kyllä ne on erittäin helpottuneet, koska näitä epäonnistuneita laukaisuakin on avaruuspuolella tapahtunut. Eli sampanjat siellä nyt näyttää jo paukkuvan, että kyllä mä olen erittäin helpottunut. Laukaisun onnistuminen kiinnostaa, koska suomalaisilla tutkijoilla ja laitevalmistajilla on merkittävä osuus hankkeessa. Odin on kiinnostava satelliitti myös siksi, että se palvelee kahden eri tutkimusalan tarpeita. Odinin mittalaitteet tuottavat tietoa sekä tähtitieteilijöille että ilmakehän tutkijoille. Tähtitieteilijät odottavat saavansa uutta tietoa komeetoista ja tähtien synnystä. Voidaan saada tarkempaa tietoa siitä, mitenkä tähtien välisissä pilvissä tämä kaasun tiivistyminen tähdeksi tapahtuu. Ilmatieteen laitoksella toivotaan Odinin tuovan uusia tietoja otsonikerroksen tilasta, esimerkiksi Etelämantereen otsoniaukosta. Odinin laitteet mittaavat myös otsonin ja muiden kaasujen korkeusjakaumaa. Lisäksi tutkijat toivovat yllättäviä tietoja. Esimerkiksi tämmöinen uusi asia, kun otsonikadon ja kasvihuoneilmiön yhteenkytkeytyminen saattaa olla semmoinen, josta voisi tulla jotain yllättävää. Odin-satelliitin on tarkoitus viipyä maata kiertävällä radalla ainakin 2 vuotta. Ensimmäisiä mittaustuloksia saadaan toukokuussa. Varsinkin Länsi-Suomessa oli tänään aurinkoinen kevätpäivä. Huomenna talvi kuitenkin taas palaa.
Näin on. Siellä, missä tänään paistoi aurinko, siellä huomenna pyryttää ja jatkossa tulee vielä pakkasia. Kaikki nämä tapahtumat liittyvät tähän matalapaineeseen ja sen sateet ovat juuri alkamassa länsirannikolla. Sen jälkipuolella virtaa sitten oikein kunnolla kylmää ilmaa Siperiasta saakka ja kohta sitten kuullaan lisää pyrystä ja pakkasista. Ja sitä ennen tuttuun tapaan Elsi kertoo talousuutiset. Näkemään.